ollaan nyt. Se on niin maailmanpyörä. Maailmanpyörä Kauppatorin rannassa. 29.4.15. Se on meno aika nokitista. Muut tänne ei ollut uskaltunut. Rohkeet suomalaiset tuolla. Helsinki Talliin tommonenkin menee. Taas. Kaikkia sitä on. No vaan. Tämä on hyvä harjoitus sellainen lentopelikosta. On ihan varma, että täällä ei ole mitään muuta kuin tää pyörii vaan niin yleismaailmassa. Mutta siellä Ruotsissa se käy sieltä ainoastaan vaan yhden kielen. Okei, jo. Ollaan täällä 52 metrin korkeudessa purjelaivan mastissa. Täällä mieluummin on kuin vuoristoradassa. Joo, on käynyt vihreitä roikkuja. Kaikin kuvassa ne ei käynyt näissä pelejäkään. Sinä tästä on. Tätä voit olla sellainen huusiona.